erinomaista torstai-iltaa ja tervetuloa kiehuvaan Patakattilan Poriin, Isomäen jäähalliin. Erään numerot ovat 0-0 ratkaisevassa kolmassa ottelussa. Ilomäki jälleen. Ilomäki, joka päästään nyt sitten vetopaikoillekin vielä toistaiseksi. Maalivärit ovat toisaan, että aika työttömästi tulee ensimmäinen pyyhkäisy tuonne. Ilomäki nappaa irtokiekko siitä itselleen. Sillä liikkeelle homma tässä tulee tuo TPS:n ehkäpä paras paikka ja paras tilanne toistaiseksi. Inhottava pomppukiekko sieltä pelaajien jaloista kimpoaa sinne aina maalille saakka ja siitä oli Rubinilta erinomainen torjunta, kun siinä pääsee Martin Johansson viimeisenä pyyhkäisemään kiekkoa. Paikkoja kummallakaan on ollut, varsinkaan Ässilä sellaista ole ollut. Sitten avaus keskialueelle, pitkä avaus tuleekin ja sieltä lähtee Erholtsin veto ohi, menee, kiekko pomppaa Joensuulle. Ässilä vaihto kesken tällä hetkellä, Erholtsin nopeasti, loistopaikka tulee siihen. Tässä tämä Erholtsin loistava paikka, jonka hän tarjoilee siihen Turgeonille. Ja siinä on hieno Lassileitisen torjunta, josta se kimppaa vielä tolpan kautta ohi maaliin. Joka tapauksessa ylivoimaisesti paras paikka Ässillä tuossa avausmaalin tekemiseen. Dominic Turgeon pelasi muuten kaikki 60 matsia tällä kaudella runkosarjassa. Kulkenut Martin Johansson sitten seuraavana. Ja Martin Johansson pyyhkää se sieltä liikkeelle. Painaa päätyy saakka Roni Seväsen kimppuun. Arttu Ilomäki tulee auttamaan, niin nyt olisi tyhjää tonttia sinne maalin eteen. Ja sinne Ilomäki pystyy pelaa kiekon, Stolmari pääsee vetämään. Ja saman tien sitten kiekko jälleen rännin kautta Valtteri Pullille. Siinä tuo Ilomäen vääntäminen ja siinä Sebastian Stolmarin veto. Ja tolpassahan se lopulta sekin käy. Eli tolppa kuritoivat nyt sitten 1-1. Siinä Arttu Ilomäeltä erinomainen pelaaminen tulla maalin takana. Sebastian Stolmari pyyhkäisee välittömästi sitä kiekon liikkeelle. Ilomäeltä jälleen hieno aloitusvoitto ja selkeen Maltila joukkue pääsee hyökkäämään. Sillä kuitenkin ne molemmat pakit ovat valmiina, siellä Ilomäki ajaa keskustaan. Ja taas tulee vaarallinen pomppukiekko ja sitten ollaan jo siirtämässä maaliakin pois paikoltaan. Tuonne päätuomari kuitenkin levittää saman tien jo käteensä. Tässä Martin Johansson ja pompuissakin on onnea sitten, kun Ilomäki pompottaa vuorostaan sieltä ja lopulta pomputetaan sitten Niklas Rubinia kohti ja selkeen alkaa sitten kova vääntö, joka seurauksena maali siirtyy pois paikoiltaan. Laukauksen peittäminen, parikymmentä sekuntia enää ylivoimaa jäljellä. Rubinin pitkä avaus Jesse Joensuulle. Joensuu kulmaukseen ja sinne Dujon Antalaisen kanssa kamppailuun. TPS pelaa jälleen erittäin väkevää alivoimaa. Ja siinä sitten kiekon riistuminen ja sulta viedään. Ja sitten seuraava paikka Rami Määtälle tulee ja nyt on sitten tonttia kyllä. Ja kovat ovat painit maalinnustolla, mutta ei. Lassi Lehtinen kestää, TPS kestää. Ja sieltä sitten haetaan väkisin maalinnustolle paikkaa. Martin Johansson kääntää sinne pompukiekko. Abelkin odottaa syöttöä, jota ei tule, vaan se menee suoraan Ilomäelle. Ilomäki pääsee väliin ja nyt on sitten paikka. Siellä on! TPS menee yksilön johtoon, joka lähtee dramaattisesta Ässien oman alueen virheestä. Ja niinpä sieltä pääsee sitten TPS vihmaamaan vihdoin ja viimein kiekon reppuun. Ja näin turkulaiset ottavat pienen yliotteen. Ja hienosti esitynyt Teemu Kivihalme sipaisee kiekon ohi Niklas Rubinin. Uusi ylivoimamaalia. Siinä ovat nämä kovat maalimäärät ja väkisin rullataan kiekko tuonne ja hyvin käytetään sitten vetopaikalla ja sieltä se tulee. Lassi Lehtinen ei hetken nähnyt, missä kiekko on, se on Matin palolla ja Matin palo pistää kiekkoa ja peliä pyörimään nimenomaan tuolla viivan kautta. Sitten on Derek Barakki vuoro ja oi sinne menee! Derek Barakki iskee kiekkoa maalille ja siellä on Jesse Joensuu ilmeisesti mailoiden välissä. Kyllä oli valtaisa vyöry, mikä alkaa ja kansa nousee täällä seisomaan Porissa. Tässä tulee kuin tuleekin tasoihin ylivoimalla. Derek Barak tulittaa tuoti maaliin ja suoraan taitaa mennä Barakin vedosta, vaikka siellä Jesse Joensuu tekee valtavaa maskia maalin edustalla. Tässä haluaa vimmatusti hakea nyt varsinaisella pelillä näköjään jopa voittomaalia. Sen verran aanaasti joukkue iskee kimppuun ja haluaa ja tarjoaa sitten Heimosalmelle. Heimosalmi vetää ja nyt repeää Porin Isomäki. Siellä on kiekko repussa ja näin Ässät siirtyy dramaattisessa ottelussa 2-1 johtoon. Aleksi Heimosalmi toimittaa kiekkoa viivalta maalille ja siellä on taas ruuhkaa ja onko siellä sitten viimeisempänä kukapa muu kuin Jesse Joensuu.